Ah, nice, it's not doing me. Aika kiva toi koe. Aika suora pläntti. Onks joku hiilaamo? Onks siinä hiilaamo? Hiilaa se on. Oota, penä, penä, penä. Nopee! Kiitos. Mitä mä... En. Ei versipillu. 7-8 yhteen. Aika monen loikka. Good boy. Vittu saatana. Beep. Tää vittu lintu pitää aktivoida. Mä unohdin, että tää lintu pitää aktivoida. Rasittavaa. Niin mä vaan laitoin ton linnun tonne, mutta sitten mä aktivoin sen. Se mun lintu, mä menin päästöseinä ja vittu. Ei se, mutta eka lintu, kun mä sanoin, että fläsään tohon. Niin sit ei tarvi koirattaa tätä et jalkoja. Ei puhuta sit. Arvo, sun mulla on paljon todisteita sun ability usakesta. Oppa hiljaa. Ah, mä en ostanut! 62. En pääse tähän asti. Apua. Aktivoidaan toi vitun kissa. Ei ku koira. Ei ku lintu. Mitä painaa sitä samaa napaa? Kertonut sit se spike. Päästä pois tuolta. Mä pelotti. Pitääks mun hiilaa sua? Sä voit hiilaa mua. Ok, lähde pois. Oi vittu, mitä tapahtuu? Tännekin mä sanoin, että lähde pois. Mä oon vappia kun seilin. Ai ei seisoo, tuijotit vaan ylös. Ai näkiks semmos? Last player standing. Mä en tiedä miksi se kattoo tohon kohtaan just. No. Mä katsoin kattoon, joten. Ai vittu, se tiesi, että mä olin tässä, näki mut äsken, kun mä tulin tänne vaan. Ah, se onkin eri tyyppi. No vittu, kun tota pitää ohjaa tollaista, aktivoida vittu, saa tänne MB5:llä. Tän takia mä vittu pelaa täältä. Mä en äsken ostanut edes vaikka CLD. Mennään A-levelle. Ok. Eiku vitsi, oot mikä... Aa! Haa, okei. Okay. Mikäs tää? Kun mä fläsään tonne, mä yritän opettaa tää fläsiä. Ok. Ja toi X-säkö on vaan semmonen kukkakaali. Joo, se ability. Se on nyt tyhmä. Mä taisin tänne. Ampukaa ne robotit. Vaarallinen paikka ruusuksu ylhäällä tyyppi. Me lähettiin. Tosi kaukana musta. Ei! Sä melkein kuolit tohon. Jep. Mä olin varma, että se ampuu vaan tonne alas. Jes, osuis päähän, osuis päähän! Jes, mä osuis päähän! Vitu mahtavaa! Jee! Se on hyvä, kun se räjäytti jo. Mä et ole vieläkään kääntynyt katsomaan, että mitä tapahtuu. Mistä se ampui. Sä et kuollu, niin pitää reagoida. No ihan sama, kun se räjähti, sun pitää silti katsoa, missä se on. Kikkeli.
Eiku mennään, annetaan ton yhden oppaan, että mennään midiin vaikka. Eiku siis joo, mennään meille. Mä kuolen tänne. Etkä kuolee. No aika varmasti, luulisin, että mä saan flashaa. Joo, kyllä. Hulk out! Mä laitan tän koiran tulee. Täällä on yksi. Perse reikää. Spike down, B. Spike carrier is down. Spike down, B. Vittu se pääs. Aika ovella. Last player standing. Voi vittu. 30 seconds left. Fire in the hole! Ten seconds left. Fire in the hole! No mitä vittua? Vitusti kaikkialla. Mä vitusti ulteja, kuka ei päästä mitään ääntä, saatana. Pääsit mun kuvokkia torikki. Ei, sieltä ei kuulu. No ei kuulu mitä, niin monta ultia, kuka ei juossu ees. Jep, taas kaikki oli ihan vitun kaukana. Mikä oli vielä pelottavampaa, koska mä olin keskellä mappia. Olo kannut. Mitä? Tuossa oli kannut. Ja sit mä laitoin siihen mun ton... Ahaa, sen kolon. If that race breaks one more thing. Se ruutu klassikille. Tänne tulee kaksi. Täällä ne on. Kaksi. Ne voi löytää. Ai, mitä vittu, varmaan se näki mut tuolta. Mikä persepillo. Spike planted. Fuck. Yum. Hawk out! Blinded. Healing over here. Last player standing. Ei riittänyt. Time to hunt. Scout destroyed. Hawk out! Blinded. One enemy remaining. Oh! Ei, ei. Why did I sign up for this shit? Ei. Tästä on ryhdynyt puoli sekuntia pidempään. Just some good old hard yakka. Standing in between us and victory. Joo, Sky ei minun hahmo. Vähän liikaa pitää tehdä kaikkea. Mä edelleen. Joo, liikaa nappeja, liikaa painamista. Sulle semmonen autopakkisoukku. Jos mä laitan sen, jos mä vaikka lähetän ton linnun, niin siis... Time to mobilize my pack. Niinku et joo, se kääntäminen vielä fine, mut se et se pitää... Heal up, squad. That's three. Kaikki vaan kuoli ennen kuin mä ehdinkään. Pääs vähän heräsi. Mä tulin niin nopee kun mä pääsin. Mä tapoin 3 plus assista syy.
Jos toi marssali on minun ase. Mä laitan lyhyempi reitti tonne. Joo, nää on lyhyempi reitti tonne. Mä ulttaan heti. Voi vittu, toi oli nolon näköistä. Onneksi kukaan enää. Ei vittu, mä rekordasin. Eli... Toivottavasti sieltä olisi tullut sieltä garagesta. Ei ois. Joo, kuuluu ääni. Lähti kääntyy. Ylhäällä. Väärytys. Mä missä vihkasin kaikki mua ammu. Don't sit down. We're not done yet. Ok, kukkikset lähtee täältä matkaa. Joo. Mene niin lähelle sitä rajaa, kun pystyt laite kukkikset matkaa. No, täällähän ne on. Mikä on täällä? Kapista? Mikä täällä? Karakissa? Aha, on tullut joku selkeä. Niitä olikin kaksi. No niin. Spike down, mid. Hirvetä mäiskintää. Missä se on? Onko se garakessa se on tyyppi? Se on tuo se, koska se blindassa nyt on, niin se kuoli tuonne. Kyllä, katso, etteikö se nää mua? Sudden death. That was funny. For all. Mitä? Se hyppili sinne Odinin kanssa, etteikö se nää mua? Jep, miten toi on saatu? Et voi kirjoittaa tuohon all chattiin, mä en enää paina shift enter. Funny. It was funny. Must be Kani. Pellekani. Kani. Miksi sä vaan toistin, mitä mä sanoin? Enkä toistanut, mä sanoin samaa aikaa. Voi vittu, mitä näki mut. Ei saada Max Expoi. Spike planted. Tää juoksu, kato oikee. Voi ei näin. Ei vittu, mennä se saada. Melkein. Vasemmalla ruusu. Ja sit siellä, just siellä. Sun pitää tehdä. Siinä on oikein. Ei! Sä vielä tiesit sen, sä näit vielä. Nyt sä kuolet. Nyt sä sai sen. Ei se. Sä vielä näit sen ruusu. En mä nähnyt. Mä näin sen sun ruusu. Me voitettiin Max Expat. Mitä? 1900? Katsotaan, laskis mitä oikein. No, 1900, kyllä.
Yes. Aika hyvä. Mä tapoin yhden. Mä tapoin Marcelin.